No niin, ja tervetuloa päivään numero 2 ja 3, eli 23. Hienoa. Ulkona oli sen verran viileä, niin minä vähän palellutin partaani tossa. Kävin postilaatikolla, niin tuli vähän viileä. No, niin. Mutta jospa chilit lämmittää. 23. Se on, huomenna on helppo luukku, kun ainoa mikä on vielä lukossa. Tämä näyttää tämmöiseltä. Mitenköhän ne hienosti zoomaa? Tälleen katso zoomailee sitä. Ei. Tarkennuttaa, ei zoomaa. No, mutta otetaanpa silti. Vähän vetinen ja vähän tuli se makuun hajuinenkin. Nyt onneksi on yksi luukku tämän jälkeen. Tänään riittää, että tuliripuloi illan. Ja huomenna voi vaikka kinkun kanssa syödä ton viimeisen luukun. Ei minä varmaan kinkun kanssa. Varmaan mä otan aamulla ennen kuin lähden töihin. Ja sitten, no niin, otetaan nyt tätä. Hän on aika paljon sattumia ajoissa. Hyvä maku. Pippuria tässä ainakin kyllä. Näkyy tommosia, että vähän niinku ihan kuin olisi jotain tuhkaa tai palanutta jotain juttua, nuo mustat. Jää vielä sille niinku vähän kurkkunkin. No, mutta katsotaan mitä sieltä löytyy. Ei oo kovin polttava. Ei juuri ollenkaan. Toinen chillin chili. Paprika, chili, sipuli, inkiväri, valkosipuli, valkoinen vetikka. Valkoviini, etikka, farinasukari, tumma siirapi, musta pippuri, suola. 2/10. Kiitos. Ei tarvitse tuliripulua, että näiltä. No mutta, palataan huomenna viimeisen luukun pariin. Niin. No, huomiseen. Hei hei, olkaa mukavia toisillenne. Hei.